No niin, lähtee tulee! Hei! Mikä tää nyt oikein on? Häh? Tästä mä ite näytän. Pelicans faster than ever. No niin, ja turvelevaa lähtee tulee! Pap! Tule! Ei tää liikku just mihinkään! Tää on tääkin itse tehdä! Pelicans rougher than ever. No niin, aika vaan lähtee tulee! Ei seuraavalla kerralla 200 puukki tai taas mennään veskuun ympäri! Anna tulla! Pelicans faster than ever. Paljon mennään vielä? Pannaanko 80? Nää saman tien 100. Ja niitä 3 sarjaa. Ja sit punneretaan. Lahti, kiekkokaupunki. Ota vielä vähän alempaa. Värni akupunkti on Seikolla Suikkasen mankeliin. Lahti, kiekkokaupunki.